On joo, sinistä on. Mitäs sä teet? Mä otan satulaa irti, että mä saan siihen laitettua lisää tiivisteitä. Tuleeko siihen Nissanin kummatkin satula? Tulee. Joo. Mulla on samanlainen Skylineissa. Haluatko sä esitellä tätä autoa? Okay. Eli mitä sä oot tekemässä tähän? Auto on siis Nissan Silvia vuosimalli 2000, eli viimeistä korja S15. Virheetön, ruosteeton, koodaamaton yksilö onnistuttiin tuhoamaan kilpakäyttöön. Eli tämä on tullut Japanista? On tullut Japanista, joo. Milloin tämä on tullut Suomeen? 2014. Eli tämä on nyt ollut äkkiä laskettuna 6 vuotta tässä nyt niinku projektina niin sanotusti. Sillä ajeltiin kadulla semmoisen 1,5 vuotta. Käytännössä 2 kesää. Siitä otettiin tuossa yksi uusi vuosi. Levätettiin se joulunpyhinä jo vuodenvaihteessa tyhjäksi. Sitten se on vähän budjetin rajoissa koitettu rakennella eteenpäin. Jos lähdetään tästä ihan auton takaa tuonne keulaan, niin mitä tässä on tehty muutoksia? Jos lähdetään ihan niin kuin tästä takapuskurista niin kuin tonne. Jos lähdetään ihan takaa, niin tokihan tätä on vähän leikelty ja siistitty. Haluttiin kuitenkin säilyttää nyt toistaiseksi vielä tämä peltirakenne. Se pitää tämän takavaltainen kiinnityksen muun aika silleen kivan jäykkänä. Että saadaan vielä semmoinen suurin piirtein vakio lukki tähän takapäähän. Että siihen tulee kontti päälle ja puskuri kiinni, se näyttää vielä niin kuin autolta. Nämä on vielä peltiä, niin miten paljon sitä sai sääntöjen mukaan sitten niin kuin leikellä tätä peltiosaa? No joo, sääntöhän sanoo nykyään, että siinä pitää olla suurin piirtein tällä akselilla olla noin muistaakseni tuuman verran. Eli 2,5 senttiä, 25 milliä pitää olla orkkispeltiä vielä. Ja sä jätät ton nyt? Mä jätän tuossa, kun me leikataan, tuossa on leikattu vaan alkuun vähän. Leikataan pikkusen siistimmäksi tai isommaksi vielä, sitten saadaan tavallaan kaikki hahmoteltua. Tähän on leveät loksut sovitettu jo paikalleen, ne on vaan maalausta ottamassa tällä hetkellä. Ja sä oot ollut mukana kehittämässä näitä niin kuin korisääntöjä lajiryhmässä, että joo. Tiedät sillä tavoin, että mitä saa tehdä, mitä ei saa tehdä. Mä oon valitettavasti aika isosti vastuussa siitä, mitä viimeisimmät säännöt tällä hetkellä menee. Tämä auto rakennetaan myös sillä, että se käy niin kuin ulkomaillekin. Aika pitkälti kyllä, joo. Siellä on vakiotankki paikallaan ilmeisesti. Joo, siellä on vakiotankki paikallaan. Siellä on vakio paikalla pumppu, mikä toimii siirtopumppuna. Ja se ajaa sitten tuohon keruusäiliöön, missä on sitten 2 AM-painepumppua. Onko tässä se, että sen sijainti on yhtä lailla hyvä, mitä oli tuossa Tuukka selitti BMW-vakiotankissa? Niin me meinataan tässä käyttää Pemarin vakiotankkia. Aiheesta on jossain vaiheessa ollut jo puhettakin. Ja ihan selkeä syy siihen on se, että tämän tankin paikka tuolla autossa on painojakaumallisesti niin kuin oikeastaan paras mahdollinen, mitä voi olla. Eli tämä on samaan aikaan sekä alhaalla että todella keskellä autoa. Tämähän on taka-akselin etupuolella. Onko tässä vähän niin kuin sama homma, että painosuhde on niin kuin oikeassa paikassa? Aika pitkälti. Voisi se olla vähän vielä parempikin. Sitten tässäkin on satulamallin tankki, että se tavallaan levittäytyy tuohon takakelkan päälle. Se voisi olla niin kuin matalemmalle. Se on käytännössä takapenkkien alla pääosa siitä, jolloin painopiste on aika hyvällä paikalla, mutta sitten se nousee tänne tavallaan ylöspäin jonkun matkaan. Voisi se vähän liitteemminkin siellä olla, mutta on se parempi kuin ei mitään. Kyllä. Ainoa miinuspuoli tuossa vakiotankin käytössä on se, että tankki itsessään painaa aika paljon. Se on tyhjänäkin kohtuu painava. Plus sitten, että jos sitten pitää täynnä, ne menee ainettakin aika paljon, se painaakin hyvin. Mutta tämä on aika hyvä taka-akselin etupuolella. Joo, suoraan on päällä kautta vähän etupuolella. Ja on siis myöskin se, että aika täräys saa tulla, että sille käy yhtään mitään. Elikkä siinä on toi perä, mitäs sitten siitä eteenpäin? Joo, sitten otettiin tuommoinen kohtuullisu griffi, niin sanoin syyläri siihen, että olisi vesitilaa paljon ja muutenkin jäähdysteho. 2-rivinen aika pätevillä kanavilla olevassa, joka jäähdytin siihen perusmallia isot flektit toivottavasti piisaa. Kyllä, ja siellä on justiinsa kotelo. Kotelot imee nimenomaan flektien kohta, eikä tuota ohi. Ilmakulkee flektien. Vaikutti meidän tosi paljon, kun laitettiin se niin pelti siihen. Niin. Joo, aika monihan koittaa tehdä jotain tuulitunnelointia, jos on muuta, että saisi tulla jäähdyttimellä ilmaa. Mä oon oikeastaan ollut vähän enemmän sitä mieltä, että auto on flektien varassa joka tapauksessa, koska valtaosa driftin käytössäkin ollaan paikallaan lineupissa autoon käynnissä, niin kyllä se sitten siinä se on jäähdyttävä. Toki me varmaan pannaan pieni soira tuohon lähinnä vaan korista. Mä mittailin tuohon semmoisen, miten niin kun, millainen siihen mahtuu sillä lailla helposti ja järkevästi, että se on iso, mutta ei kuitenkaan vielä liian iso ja tuommoinen se, että nyt sitten tarttu matkaa. Ja tässä on nyt selkeästi ilmaus otettu ainakin sille, että se pystyy helposti ilmaantumaan, että siellä on oikeasti ylhäällä toi. Joo, siinä on siis ensinnäkin perusilmaamiseen meillä on 2 asiaa, että kun tätä täytetään,
täällä on kohtia, niin kuin esimerkiksi tuo vesipumpun lähtö, aivan, missä on tuommoinen tavallaan niin kuin mutka, mihin saataisiin jäädä ilmaan. Kyllä. Täyttövaiheessa ilmataan tuosta. Eli siinä otatte huomioon ihan myös niin kuin tommoset. Niin, toki niin sitten jos se ei riitä muutenkaan, sitten tehdään se aktiivinen ilmaus sitten myöhemmin, mutta tässä täyttövaiheessa kyllä riittää. Samoin juttu moottorin pääsy pari paikkaa. Ja tämä on suoraan tuossa pumppuun siinä. Kyllä, näkyy. Että kun tuohon jäisi tämmöinen mutka, mutta ne voisi olla pieni ilmatasku muuten, niin joo, se päästään pois. Mutta sitten normaalisti moottorin käydessä, kun sieltä tulee sit vesi tulee moottorilta tähän säiliöön, missä tekee pienen pyöräteen. Siellä totta kai sitten oma aktiivinen ilmaus menee ihan paasuntasäiliölle ja systeemihän täytetään tuosta kaikkein ylimmästä kohtaa. Siellä on kaisari siellä. Joo, se on nyt käytännössä vain ylivuotosäiliö, joo, että sitten se toimipilli menee pohjaan asti ja se sitten puskee sinne ja imee tarvittaisiin pois, jos sen tulee alipainetilalle. Toimiiko tämä pelkästään tällä pumpulla vai onko se, onko siellä oma pumppu vielä käytössä, onko se kuoret pelkästään? Ajatus on jättää sinne omakin pumppu vielä paikalle ihan senkin takia, että jos käy jossain tilanteessa niin, että sähköinen vesipumppu pimenee, niin mä en tiedä, se oma ei välttämättä riitä niin kuin kuormitettavaan ajoon, mutta sitten pystyy ainakin moottoria käyttämään paikallaan, että vesi kiertää kumminkin hyvin. Haittaako se kiertoa sitten, että onko se niin kuin vapaa kierto sillä omalla pumpulla, että jos tämä vaikka työntää enemmän niin kuin kovempaa, niin pyöriikö se siellä, niin kuin, voiko siellä ottaa siivet vastaan, mitä se, mä en tiedä mitä se niin, pyörii tiedät, siellä. Jarruttaako se niin, siellä? Niin. Todennäköisesti vähän, mutta se on ainakin tuottoa tässä pumpussa enemmän kuin tarpeeksi siinä, niin siihen nähden, että sen ei pitäisi aiheuttaa mitään ongelmia, kun se totta kai sekin pyörii siellä. Sen pyörimisnopeuttahan saadaan sitten muokattua sitten hihnapyörän koula tarvittaessa, jos rupeaa tuntuu, että se näyttää semmoisia ongelmia, että joko se kavitoi tai sitten jarruttaa. Joo. Päästään tekemään ekstensiivisiä testauksia. Onko sulla veden painemittari lämpömittarin lisäksi vai meneekö ihan lämpömittarilla? Meidän se laittaa painemittarin myös, ei ole missä kohti on painemittarilla niin kuin otollisin paikka? Onko se niin kuin paluupuolella vai? Ei, se riippuu vähän siitä, mitä sillä kaikkea sillä mittarilla halutaan nähdä, mutta tästä voitaisiin keskustella pitkiäkin aikoja muuttelijaksen asioiden puolesta. Mutta tietysti se, niin kuin, että miten lohko pysyy niin kuin kasassa. Esimerkiksi mulla on RP:ssä se, että siinä veden paineella pidetään putkia. Joo. Putkia eli siihen käyttöön, mutta sitten taas, että niin kuin sanoit, niin siinä on monta eri kyllä käyttötarkoitusta siinä paineen seuraamiseen. Kyllä, ja jos hyvän haluaisi tehdä, niin tässä ottaa olla monta mittauspistettä. Kyllä. Se on ainoa, millä pystyy kunnolla sitten tarkkailla, että missä kohtaa niitä mahdollisia jarruja siellä, jos ollakseen. Kyllä, juuri näin. Mutta kaikkeen tietysti voi panostaa. Mä veikkaan, että tämä systeemi toimii tuommoisenaankin. Pumppuhan on PVM-ohjattava, eli sitä voidaan ohjata tarvesäätöisesti pyörimään just semmoisella nopeudella, kun halutaan. Eli sitten sieltä tulee noi vesilinjat tulee niinku tästä. Sieltä on niin moottorin kautta menee niinku tuolla menee paluu. Tästä tuli vastaan oikeastaan toinen oleellinen vakiotankin murhe, että ne ei yksinkertaisesti vakiotankin kanssa mahdu menemään tuolla auton pohjassa siitä tankin ohitte. Joo. Muuta kuin tankin alitte ja siihen mä en halunnut lähteä. Niin tehtiin sitten lopulta ratkaisu, että tuosta alkuperäisen katalysaattorikyhmyn lävitte tuodaan tänne kabiiniin. Ne väistelee nippanappa tuossa matkustajan puolen penkin ja menee tuosta kabiinin läpi. Aivan, aivan. Siis mä olin juuri katsomassa, että hetkonen, tähän ei niinku, että minä mahtuisin tuohon päälle kyllä, mutta sulla se tekisi ongelmaa. Että tässä on tosiaan on huomata saattaa, niin tänne tulee diinimäinen ohjaus, eli ohjaus niin oikealle. Aivan, siis joo, totta kai. Siitä ei luulta. Siinä haetaan niin mestarittajaa pelkästään niin oikealle selkeästi. Joo. Itse asiassa Heinonen hajaa kanssa, että kyllä, tässä on selkeästi oikein salaisuus. Miksi mä vaihdan? Ohjaus voi olla vasemmalla tai oikealla, tai väärällä tai oikealla. Mutta joo, eli vesi tulee siitä akukuskin paikan joo vierestä ja sitten menee. Sitten siitä, mistä se tulee? Tuolta. Täällä se tulee alta. Tuolta tulee. Kahtona putkena ja, tai tää on tuossa niin moottorin lähtö, tuossa on kanssa ilmauspiste, mitä puhuttiin aikaisemmin. Joo, ja niin että siellä on myös. Eli käytännössä moottorista tuleva vesi lähtee tuosta sinne pumppua kohti, tai jäljintä kohti. Eli tässä on otettu aika paljon. Pumppu tulee tänne, missä on vähän irrallaan vielä, mutta 6 vuoden aikana asioita putki huomioon. Putki tuossa ja siihen tulee yksi letku vielä väliin. Almost ready. Almost ready tuosta kohtaa, siinä on vähän. Täytyy mallata, kun saadaan ahtimen öljypalu rakennettu, että minkä verran siihen jää tilaa vielä, niin se muodostaa sen lennun sen jälkeen. Kyllähän siellä hyvä mainita se asia vielä, että kun vesilinja menee kabiinin läpi, niin se säännöt sanoo myös sen, että se on suojattava. Ja täällähän tämä on tehty sitten. Tuolla laitettiin tällaista sukkaa päälle, eli se mistä tällaista sukkaa saa sitten, niin kuin mikä vastaa sääntöjä, mistä sä oot hankkinut tämän, että minkälaista sen pitää olla? No
sääntö sanoo vaan, että se on kotilatava tai suojattava. Siis säännön ajatus on se, että jos siihen tulee jonkun näköinen vuoto siihen vesiputkeen tai linjaan, mikä se menee sisällä, että se ei roiski kiehuvaa vettä. Eli se pitää sen, kapiin, pitää sen veden tuolla sen sisällä, että se, niin se on tiivis. Joo, plus että on, totta kai se on se vähän myöskin hankaus ja kolhusuojana siinä sitten päällä. Kyllä. Ei tuohon on vedetty tuommoista, tämä oli muistaakseni jotain viemärityhjennysletkua tai vastaavaa. Siis ihan kunhan se on vaan letkua ja toi menee läpi molemmista päistä, että tuossa ei ole minkäänlaista liitosta tai aukkoa kapiin. Puolella. Joo. Nyt sitten, jos sinne tulee putkeen sälle vuoton, se valuu tuonne auton alle. Kyllä. Okei. Tota noin, niin sitten... paljastetaan kaikille. Katsotaan, mitä paljastetaan sitten, mitä ei, mutta tota noin... niin... sitten täällä on, tota noin, niin puhuttiin jo tuosta bensapuolesta, eli siellä on vakiotankki. Sitten siinä on toi kerääjä. Säiliö, ja kerros vähän tästä bensalinjasta, se ilmeisesti on tässä niinku seuraavana tulilla. Joo, tuolta se tulee ja tuonne se menee. Aivan, se on hyvin kiteytetty. Se on, joo. Joo. Eli siellä tosiaan... Haluatko me tietää muuta? That's about it. Sitten radalle. Se on aika lailla valmis siinä vaiheessa. No. Joo, se on aika hässäkän näköinen systeemi ja hässäkkähän se on. Ja siinä on periaatteessa pari juttua, mitä olisi voinut jättää vähemmällekin. Periaatteessa yksi pumppu olisi riittänyt. Halusin laittaa kaksi pumppua ihan varmuuden vuoksi, että siinä on niinku reserviä sitten, jos toinen pumppu vaikka mykkeneekin jostain syystä. Mitkä pumput siellä? Ne on AAM, niin sanottuja noita Boss 044 tyylisiä. Vastaavia. E85 pumppuja, protopartsi toimitti tyylikkäästi. Erittäin pätevä pumppu. Ja ne sopii tää säiliö joku aika geneerinen säiliö. Siinä on sitten vaan suoraan 044 pumpulle paikka. O-ringas tiivistys siellä välissä, niin se pysyy tuossa näppärästi paikallaan. Noihan on pumppuja, mitä voisi laittaa linjaankin, mutta mä halusin enemmän laittaa ne tolleen puoliupotukseen. Eli tässä on näin, että sieltä lähtee kahdelta pumpulta ja ne menee yhteen pumppuun, sit siinä on suorat. Miten tää menee? Ei, siis yksi pumppu oli säiliössä, se ampuu tähän. Anteeksi, suodattimeen siis. Niin, siis nimenomaan kaksi pumppua. Laittaa tuohon yhden suodattimelle, siitä lähtee sitten vaan linjaa, mikä menee auton läpi tuonne pohjaa pitkin tuonne keulalle. Sama juttu, sieltä palaa, tuo linja palaa tähän keruusäiliöön, eli se on sen aktiivikierto keruusäiliöstä keruusäiliöön. Miten iso linja tämä on nyt, mikä menee tuonne, virtaavuuttahan tuossa on varmasti, tai siis painettahan siinä on varmasti tosi paljon, kun siinä kaksi pumppua syöttää, mutta toi koko mikä tuossa on, onko toi niinku 11 millinen, mikä 12 millinen? Otetaan ensin nopea faktatsekkaus. Painehan ei tule pumppujen määrästä, vaan paine tulee siitä, mitä sitä linjaa kuristetaan. Kyllä. Et vaikka siellä mut jos sitä ei kuristeta. Niin, no siis jos sitä ei kuristeta ollenkaan, siellä ei ole painetta ollenkaan. Sillä. Aivan. Puhutaan hydraulivirtauksesta, mutta joo. Hei, idea on se, että paine on normaali. Paine on se, mitä se olisi muutenkin. Joo. Eli ajetaan se normi 3 baarin peruspaineella ja sitten ahtojen mukaan nousee lineaarisesti, niin eihän se paine ole sulla, vaikka se olisi 5 pumppua linjassa, niin ei se paine olisi mikään muu. Mutta oleellista on se, että virtaavuus riittää. Siellä on siis niin sanottu tuotto. Niin, tuottoinen määrä riittää niille tehoille. Puhuin vähän väärällä. Ei mitään. Tämä meni kettuulun puolelle. Päälinjat, mitkä siis menee tuonne konehuoneeseen asti, on muistaakseni 12 milliä sisältä. Joo. Se on enemmän kuin tarvitaan, niin kuin reilusti enemmän kuin tarvitaan. Mihin asti semmoinen riittää? Niin kuin onko tietoa siitä? Laitan, että yli 1000. 12 milliä. Niin, helposti. Mulla mennään Skylineissa kaksi sellaista ihan vaan, koska en tiennyt asioista, joo, niin joo, sen varmuuden vuoksi. Mutta tulee kummallekin puolelle kiskoa, niin kuin sillä, että siellä on sitten kaksi paineista. Tästä tulee vain kiskon päähän, tuo sitten päästä ulos. Sekin riittää ihan hyvin näille tavoitteille, mitä meiltä itse ajaa, että mitään 1000 ei lähteä tavoittelemaan muutenkaan. Mikä on tavoite? Siinä on 7-800 korvilla. Aivan. Joo, eli keskeytyn hyvin nyt tänne. Ei mitään. Pumpultahan niin näkeekin, että pumpulta lähtee pienempi linja. Se piisaa niihin komeasti, mutta kun se yhdistyy, se lähtee isompaa linjaa sit sitä eteenpäin. Ja. Sama juttu tuo tankin ja keruusäiliön välinen. Itse asiassa tämä linjakin on suhteellisen iso, mutta siellä on nuo liitoshoikit välissä. Ne on ne kaiken pienimmät kohdat, siellä ei ole muutama millin reikä, mutta taas sitten jos me ruvetaan oikeasti laskemaan matemaattisesti insinöörimeiningillä tai polttoaineen virtaavuutta, niin sehän on sitten siitä kiinni, että minkä kokoinen reikä se on ja kuinka pitkä se reikä on niin sanotusti. Jos koko letku on samankokoista, niin sitten se riittää huonosti, mutta puhutaan tästä painehäviöstä. Nyt on koetettu vähän laskea ja sillä mentaliteetillä, että se on vähän ylimitoitettua, mutta ei mitenkään överisti ylimitoitettua. Että siihenhän voisi laittaa just niin iso linja kuin tykkää, mutta ei sille ole tarvetta. Se, mitä tuossa vesijohtopuhelalla, jos vähän niin kuin otetaan käytännön esimerkkejä, niin tuommoiseen 400 linjaa ollaan laitettu niin kuin ihan 60 millisiä niin kuin mitkä lisää virtauksia. Ja sitten se jatkuu taas niin kuin 400, eli ne on ihan, ei sitä voi ajatellakaan, että miten siinä menee sitten vesi läpi niin, sinne. Siis 400 millisiä halkasijalta, siellä tulee 60 millinen kuristusväli. Joo, siis sehän vaan vauhdittaa. Se kyllä. Sama määrä eri halkasijalta, niin se vauhti kiihtyy. Kyllä. Joo, samassa puhutaan monesta musakorissa. Että periaatteessa niin kuin
niin sanottu sama, kiihdyssuppilo, lopuista tuttu. Joo, sama asiahan tässä. Niinku, se menee tosta sitten. Miten, meneekö sulla auton ali sitten nämä linjat vai meneekö ne sisältä? Miten ne menee? Ne menee runkopaikin vierta, siellä on aika hyvässä suojassa siellä. Eli ne tulee tuolta, noin tanki. Tää on kyllä, sanotaanko, että on todella siististi rakennettu ja huolella. Se mitä, nythän tässä huomaan, että täällähän on tämmönen musta mötikkä Samsonassin ilmeisesti. Kyllä vaan. Onko Samsonassi? On. On Samsonassin viisivaihteinen. Tämmöstä mä oon kuolannut tonne Skylineen myös, mutta sulla täällä tämmönen löytyy. Joo, mä tiedän paikan mistä niitä saa. Haluatko käydä tuolla kahvelin? Mä vähän aikaa tässä ropailen. Kyllähän se passaa. Mutta tota, joo, katsotaan, että saadaanko ton. Se oli Dropbox, mikä se oli tota noin? Dropbox.fi, kyllä. Dropbox.fi, niin sieltä, siellä neuvotellaan nyt, että saataisiko Nikollekin tällainen hieno mötikkä tonne Skylineen. Niin. Kyllä, näissä on kilohinta kohdallaan, mutta mä sanon, että jokaisella eurolla, mitä siitä maksaa, niin sillä saa myöskin vastinetta. Joo, ja ajettavuus niin kuin. Mä sanoisin, että helpottuu aika paljon, niin kuin mullakin tulisi tekemiseen ihan erilainen meininki. No ei se siitä laatikosta, niin siellä on muitakin asioita, mitä pitää osata. Eli ne tulee tuolta auton alle ja ne menee sitten tuonne kiskolle. Ja nyt kun ollaan tuossa auton alla, niin käydään, mitä tässä on. Tästä. Joo. Ja tässä tällä hetkellä puuttuu kardaani. Minkälainen, onko se vakio kardaani vai se onko teetetty? Minkälainen kardaaniratkaisu tässä on? Kardaani on itse asiassa hyvä kysymys. Sitä ei vielä ole olemassakaan. Tuossa oli kardaaniaihiot oli kardaanin tekijällä semmoisen 3 kuukautta ja sitten ilmoitti, että ei pystykään tekemään. Eli se homma meni uusi kokonaisuudessaan. Täytyy keksiä joku uusi tekijä kardaanille. Se on niin kuin teetetään kardaani? Se teetetään joo, sitä, että se on pakko olla täysin kustomia. Tämä Samsonin vaihteisto on se hieno puoli, että siihen saa tuon laipan just semmoisena kuin haluaa, mittojen mukaan just minkä haluaa, ja sitten on totta kai muutamia valmiita vaihtoehtoja. Mä päädyin ratkaisuun, että mä otin sen tuolla BMW-laipalla, että saan tämän. Onko toi niin Pemarin rättinivellä? Se on joo, Pemarin tätä on tämmöinen vahvistettu versio, mutta kuitenkin Pemarin tyyliin rättinivellä siihen ihan vaan, että sitten vaikka laatikko niin varmasti kestää, niin muuta voimansiirtoa pikkusen. Eli toi pehmittää vähän kytkinpommia ja sitten joo, sitä kautta perää ja vetareita. Joo. Ja siellä on vakio perä, mutta minkä. Minkä auton perä se niinku on? Joo, tää on R33 Skylinen perä. Ihan tota noin niin. Joo, et silloin se. Onks S14, S15 sama perä kuin R33 vai onks niissä jotain? Ei se sama ole, että se päästöt pitää määritellä, että mikä on sama, mutta siis sama se ei ole, siellä on eri välitys. Onko kiinnityspisteet samat ja mitat onko samat? Joo, niin kuin kiinnityspisteet on S14, S15, R33 akselilla tismalleen samat. Eli siinä on nämä, no eessä alun perin nuo isot puuslat ja takana on myös 2 puuslaa. Se on niin kuin se takakansi on kahdella isolla pultilla kiinni. Joo. Sittenhän tämmöinenkin perä sopii kyllä S13, R32 akselille, jos vaan laittaa tosiaan eri pultit tuohon etupäähän ja takakannen vaihtaa siihen nelipulttiseen kiinnitykseen, niin nämä on silleen aika ristiin sopivia. Okei. Ja sitten on muutamia muita variaatioita, mutta nuo on ne yleisimmät. Ja nyt täällä on, huomataan, että vetareita siellä ei ole. Onko siihen jonkunmoinen ratkaisu tuohon vetareen? Tuleeko. Ne ei vaan ole kiinni vielä. Mitkä vetarit sinne tulee? R33 Skylinen vetari. Joo. Eli se on tuolla 5-pulttisella kiinnityksellä oleva keppi. Ne on hyvä kombinaatio suhteessa, aika hyvin kestäviä ja niitä kumminkin jonkun verran on vielä saatavilla. Joo. Ja sitten siellä on tukivarsina löytyy Fiswapin napa ja sitten tukivarret. Ja miten? Joo, toi napahan on siis orkis. Onko siellä? Ei näyttää. Niin, napa itse on orkis, joo, mutta siis niinku Fiswapin noin toivonko se. Aa, katos niin onkin, joo. Eli siellä on Fiswapin tukivarret ja sitten PC Racingin alusta ja millä. Onko toi salaisuus, että millä kilolla takana meinaat ajalla? Sehän on tietysti autokohtaista ja painojen mukaan, että mikä joo, osuu millekin. Ei se siis välttämättä silleen salaisuus on, mutta sitähän ei toki ole vielä kauhean hyvin sanottavissa, kun ei päässyt testaamaan. Aivan, eli mulla on tuossa muutamia vaihtoehtoja olemassa ja niistä haetaan sitten sopiva. Joo. Ja sit siellä on Nissanin, onks nää Skylinen vai onks nää minkä jarrusatula? Tää toinen, mikä on lisäjarrusatula tähän laitettu käsiin. Ne on keskenään tismalleen samanlaisia, että tuo on sama kaksimäntäinen satula, mikä löytyy todella monesta Nissanin mallista. Eli musta on muuten vähän hankala kuvata. Otetaanko valoa vähän? Näkee, että no niin. Kaksimäntäinen takasatula, mitä löytyy Z32 ja Skylinessa. Kaikki paitsi Brembo-mallit on erilaisia ja nää muut on kaikki sama. Ja siellä menee oma linja sitten Joo, käsijarrulle tulee suoraan kahvalalta sylinterit oma linjansa ja perältä niinku tänne päin tultaessa, niin siinä varmaan onkin kaikki. Joo. No, täällä on kaikkea pientä detaljia, jos haluaa puhua, niin kuin, mutta en mä tiedä, onko sillä mitään merkitystä.
Kuten vaikka sammut järjestelmän kahvaa, mutta etukahva ei ole vielä paikallaan. Mutta... Se on tuotu sinne. Joo, kun tähän laitetaan, totta kai Plexis tulee tuommoinen lasi siihen ja pieni suora tänne, niin tässä on hyvä paikka sitten. Sammutin järjestelmän kahva. Vaihdevipu, vaihdekeppi, miksi sitä haluaa kutsua? Niin, se on just se, miksi sitä haluaa kutsua. Ja... Samurai-jakka. Sekventaalikeppi. Eteen taakse. Eteen taakse. Käsijarrun kahvassa on tämmönen hieno pikku detalji. Oikea samuraimiekka. Kyllä, nimenomaan. Tuo on aidon samuraimiekan kahva. Se on jostain toisen maailmansodan jälkeen kaivettu jostain japanlaisesta mudasta. Ja semmoinen pitää laittaa drifteriin. Sitten se lähetettiin mulle tänne. Kyllä. Kyllä. Sitten siellä... Sitten vaihoin vaan tuon... Noiden mukanahan tulee kiinalainen ja sylinteri, mä vaihoin siihen kunnollisen Wilburin. Niin säiliöllisen version, niin se on myöskin varmasti toimiva. Ja sit sä oot laittanut akun nyt tälle puolelle, onko se niinku... Nyt sen joo, se ei mahtunut toiselle puolelle enää. Okei, okay, eli siinä jouduttiin tekemään sitten tämmönen painon kanssa. Siellä on nyt kaksi tämmöistä paksua pömpeliä, niin ne on ehkä suurin piirtein tasapainottaa toisiaan. Toki jos lihava kuljettaja on sillä puolella, niin olisi molempi on hyvä olla tällä puolella, mutta ne järkevästi mahtuu tuohon, se on helposti siitä niin kuin huolettavissa. Ja... Käykö se vaan alla sitten tämän auton kanssa vielä ennen kuin se on sitten... Totta kai. Eli sieltä otetaan sitten... Tasapainon kohdalleen, joo. Joo, ristipainot ja kaikki, sitten lähdetään muokkaamaan mitä tarvii, jos tarvii. Kyllä. Siellä on vakio kaasupolje ja... Joo, polkimet tulee kaikki vakioon. Okei. Okay. Kaikki. Ei, en toistaiseksi vielä lähtenyt sijoittamaan pelaboksiin, kun vakioillakin pärjää hyvin. Rattiakseli on vakio, siinä on vaan pieni, tai no, ei ehkä ihan niin pienikään jatko, että saa penkin semmoiseen kohtaan, että se on mulle hyvä. Mähän en yllättäisi täältä polkimille sitten niin kuin edes hyvällä yrityksellä. Voidaan kohta laittaa penkin paikalle katsoa, missä on riittää. Tuonne on kilometri tonne. No kilometri, mä ei edes varvastain ei niinku yletä, ei sitten niinku lähellekään. Ihan näin kaukaa ei kyllä mitään mahkuja ajaa. Noniin. Isommalle vaan kato! Ei edes oo pienempää tarvita kuin isompaa vaan. Ja kato just kässäri vähän ja tonne pitää joku keppi laittaa se, että kaasu, tai joku painaa vaan kaasun pohjaa tolleen ja... Eli siellä on seuraavaksi kytkin. Mikä kytkin siellä on? Kytkin on Tiltonin kolmelevyinen. Joo. Varmaks, tää on hyväksi todettu. Varma toiminen kolmeleminen NASCAR-kytkin semmoisella maailman vuosikausia jo. Taitaa olla saman Silviassa myös. Joo, todennäköisesti kyllä. Taas okay. Päästään siihen Samsulaisen herkkuuteen, että sieltä sai myös kytkinakseli just semmoisella boardilla kun haluaa. Eli mä katsoin sitten vaan järkevästi, että mikä on semmoinen kohtuuhintaisin kolmeleminen levypaketti tuohon Tiltonin kytkimeen ja ilmoitin sen boardin Samsulaiselle ja sieltä tuli kytkinakseli semmoisella boardilla. Ja nyt mun ei tarvitse miettiä mitään keskiöntejä, kun vaihtaa levyjä ja voi matkata Amerikasta tuodaan levyt ja painaa paikalleen. Aivan. Kytkin tuli ihan iivestä. Joo, ja sitten, eli Samsonasin pystyy niinku sillä... Joo, Samsonasin saa just sillä kytkinakselilla, kun haluat, siis pituus, boori, kaikki tämmöiset, niin saa mittojen mukaan tehtyä sillä kytkinakseliin. Ja mä valkkasin semmoiset mitat siihen, että saa suoraan laittaa Tiltonin tietynlaiset levyt siihen, että ei tarvitse miettiä mitään levyjen keskiöintejä, kun vaihtaa uusia levyjä. Aikanaan kun mä ajoin vanhalla autolla, mulla oli Supran 6-vaihteinen Ketrack-askina siinä, niin sitten aina kun suvattu levyt, niin piti se keskiöinti muuttaa sitten laatikkoon sopivaksi. Nyt ei sitäkään murhetta enää ole. Pieni säästö, mutta säästää rahaa vähän sen ja erityisesti vaivaa. Mikäs startti tässä? Onko ihan vakio? Ihan kaksi itsetän vakio startti? Joo, ei ole paikalla toki nyt. Onko lohko ihan kaksi itsetä? Joo, tässä on nyt paikallaan on tosiaan vaan ihan mallailua. Kaikkien asioiden mitoitusta varten tämmöinen mallailukone Vapari 200, mutta se mikä tähän tulee on ihan samanlainen siinä mielessä, että Vapari 200 VVTi-aihio. Elikkä sovituskone on paikallaan tällä hetkellä. Sovituskone ja tuo pukissa ottaa lohko, mihin rakennetaan vaan samanlainen muuten. Öljypohja, onko se vakio, oliko se etusumpullinen? Joo, näihin niissä on kelkkaan sopitu etusumpullinen kivasti. Joo, ja sitten lohko, tuleeko se vakio? Vai tuleeko siihen strokkikitti vai onko ihan niin normi? Vakio sopii budjettiin paljon paremmin. Eli strokkihan olisi huikea. Kolmelitrainen lohkolla. Strokkihan olisi huikea. Mä tykkään väännöstä ja silleen niin kuin hyvästä käyttöalueesta. Mä en halua välttämättä vinguttaa niin ylös kuin joskus muut tykkää siitä. Tokihan se kuulostaisi hyvältä, mutta se kestäminen ja ajattavuus on oleellisempaa. Strokki on siellä kyllä, mutta kolmelitrisellä kellarilla on menty tähänkin asti ihan toimivasti. Ja sitten kansi, onko se minkälainen Kansi on vakio. Tuleeko se nokat? Vaihtuu joo. 272. 2614. Okei. Okay. Sitten siellä on imusarja ja kuuleria. Imusarja on mallia Kiina. Ja. Se vahvistetaan vielä tuossa kun kerätään. Tässä on joillakin
vaivaa, että se pullistelee. Tuleeko tuohon sähköohjaus, että paukkua kun pystyy käyttämään tuolla, mikä? Se on ihan kuin asentotunnisti. Ai joo. Täällä on ihan vaijeri. Vaijeri-lipu ja toi vaan tunnistaa se, missä asennossa se on. Ei toistaiseksi mennä mihinkään. Kyllä tuossa on nyt optio vaihtaa siihen sähkökaasukin tai sähköinen läppä jossain vaiheessa. Ja se oli haaveissakin ja tavallaan ajatuksessa, mutta tällä haavaohkaisataan tällä ei voi olla, että se muuttuu lähiaikoina sitten toisenlaiseksi vielä. Sitten kaikki kiinnostaa, että minkälainen turbo? Turbo on BorgWarnerin S366-millinen. Lähdetään kokeilemaan millaisella kombinaatiolla, tai miten toi toimii tässä setupissa, että pitääkö ottaa sitten pykälää isompi vielä vai eikö, mutta mä luulen, että hetken tehotavoitteisiin toi kyllä riittää. Pakosarja näyttäisi olevan pulssipakosarja. Joo. Nätisti tehty. Joo, se on mallia in-house tehty, eli omaa suunnittelua. Parin hyvän kaverin avustamana siinä on. Ajatuksena on just se, että kolmesta sylinteristä menee niin kuin yhteen putkeen, ja ne putket sitten, ne kaksi putkea, mikä se on jäljellä, niin menee erillään. Joo. Turvon molempiin nieluihin. Skylineissa on nyt tässä samalla lailla toteutettu. Todella mukavasti heräili ainakin aikaisemmassa autossa tuollaisella systeemillä. Niin. Tässä varmaan tulee niin kuin paljon asioita, mitä voidaan käydä vielä niin kuin paremmin yksityiskohtaisemmin. Siellä on sitten Weisswebin myös etutukivarret. Ja joo, etupäässä on Weisswebin V2-setti. Onko tämä niin kuin, tää on S15 vai onko se sama S14 tai S15? S15 on samaa kamaa käytännössä etupäässä. Ja tuo on nyt tuo uusi V2-setti, missä tulee mukana provisio silleen, että sen tosiaan sen etukelkan saa muokata, sieltä tulee hyvät sapulunat ja siihen semmoinen tavallaan siirtosetti, eli hammastaan kun on siirretty sen Weisswebin systeemillä eteenpäin niin paljon kuin se vaan yksinkertaisesti on mahdollista viedä. Ja sitten nämä uudemmat V2-tukivarrethan on pikkusen paremmin toimivat muutenkin kuin ne vanhat. Isoimmat erot on lähinnä oikeastaan siinä, että on vielä paremmin säädettävissä ja kustomoitavissa. Tämä ilmeisesti jää lukkoon ihan samalla tavalla kuin se ykkönen. Ei pitäisi. Ei, sekin on oikeastaan tulee pitkälti tuosta hammastangon siirrosta ja tuosta pikkusesta muunnetusta olkaakseli geometriasta. Mutta ei mulla se, mulla ei vanhassa tuossa se V1, ei sitäkään, kun sen säätä kerran sillä lailla, että se on niin kuin hyvä. Ei se lukkoon jäänyt. Mä aikanaan sen säädin sillä lailla, kun siellähän on säädettävät stopparit totta kai. Niin mä säädin sen sillä lailla, että tuossa kohtaa se ei jää lukkoon. Se ei kääntynyt ehkä ihan niin paljon kuin tuollakin muilla, mutta se ei myöskään koskaan pelannut kilpailutilannetta sillä, että se ei jäänyt lukkoon. Niin kyllä se tuntui riittävän kumminkin silloinkin se kääntyvyys ihan mainiosti. Harvemmin sitä ihan lukkoasennossa kuitenkaan niin kilpailutilanne. Sitten mennään todella hidasta vauhtiin, jos niin kuin ollaan siellä. Kun mulla on sitten taas just se periaate, että auton pitäisi pyöriätätys kääntyy sen verran, kun millä pystyy oikeasti sen mutkan läpi ajamaan. Jos ne kääntyy enemmän, niin se on sitten vaaltaa niin tavallaan save-tilanteita varten. Kyllä. Ne pystyy pelastamaan nämä spinniä, mutta jos ajaa lähtökohtaisesti sillä että niihin tilanteisiin ei joudu, niin sitten riittää se kääntyvyys muutenkin. Joo. Joo. Jatka sen on muutenkin muuttanut V2 tuosta pientä kivaa yksityiskohtaa. Jarrusetulan kiinnike on nykyään tämmöinen ontto. Ennen se oli ihan umpi plootuu. Mm-hmm. Aika merkittävä pikkuinen painonsäästö tuossakin kohtaa, kun ei se tarvitse olla jälkeenpäin. Kestää ihan hyvin tuollain. Sitten on tehnyt tänne aika hyvin tilaa. Joskushan oli aikaisemmin joillekin ongelmaa, että se on auto ihan tontissa. Ne rupesi, varsinkin jenkeet varsinkin paljon rupesi taittaa, ainakin pressillä taito tai kanttikolla pikkusen tuosta kohtaa, että se ei ottanut kiinni, että nyt se on paljon enemmän tilaa. Ja. Stopparithan on ihan säätämättä vielä, mutta ne vaan on siellä. Nyt onko tää tullut kans Weisswebin mukaan? Siis joo. Se oli siellä ykkösarjassakin. Se on säädettävä, käännettävä ja vaikka stoppari. Mutta tässä on semmoinen hauskuus, että tässä on säädettävä kamperi kautta kasteri vielä tosta. Tässä on Weisswebin V2-setissä. Demonstroidaanko? Joo. Säätyy kasteri ja vähän kamperikin samalla. Siinä on ajat vähän miettinyt. Jonkun verrasti. Mä hei kuvaan tän kasterin säädän tästä edestä. Hei. Se ei liiku niin paljon tuossa edessä. Niin, tiedän. Sen takia mä sanoin sulle. Ei, moottoriohjauksessa se on vähän vielä auki, että mikä tarkalleen se tulee olemaan. Se on AEMI tai linkki tässä vaiheessa. Okei. Okay. Jompi kumpi, Tukka ja Sani, että toivottavasti siis myy molempia.
Ja halutaan semmoinen eku, missä on varmasti hyvät toiminnallisuudet oikeaan kilvan ajoon. Missä hintaluokassa tämmöinen niin kuin OVH-hinta pyörii? Tota, pyörii missä tahansa 1,5 ja 2,5 tuhannen välissä. Joo. Mä luulen, jossain sillä maastolla me mennään semmoisen purkin hinnassa. Ja sehän on sitten kuitenkin vaan purkki. Sitten siihen tarvitaan vähän johtosarjaa, aikamoinen kasa antureita ja sitten totta kai vielä asennustyötä ja myöskin säätötyötä ja kaikki. Tämähän tulee tosi näppärästi kyllä sieltä, että niillähän on oma dyno, hyvä sellainen. Sami säätäjä vielä on asia säätämässä. Tuukka tekee niitä johtosarjaa siellä kovastikin. Kaikki tämä tulee tulemaan sieltä, kun me toimitetaan tämä auto sinne protopartsille, kun saadaan tämä muuten iskuun. Talkoillaan sähkö kasaan siellä ja niin sitten saadaan auto toivottavasti penkin kautta taas kotiin. Yes. Minäkin sillain jonkun verran haluan, että on tietynlaista dataa, mitä pystytään moottorinhakselle syöttämään moottorin toiminnasta. Se asettaa aikamoisia vaatimuksia siitä purkille. Joo. No itse asiassa tässä on vakio, nämä ilmeisesti. Joo, siinä on tämmöinen pieni avoin salaisuus tuossa, mitä mä tykkään tehdä noi pyöräkotelot tätä. Mä en halua, että ne on auki, kun se tulee konehuoneeseen kakkaa ja kumin palaa niin paljon. Mutta myöskään mä en halua mitään tynnyrin pohjia siihen, koska ne vie tilaa paljon ja ne on vähän rumat. Niin tässä on tehty vaan surutta niin, että se on katkaistu, siinä on pantu 5 senttiä peltiä väliin, siirretty eteenpäin ja laitettu takaisin paikalla. Se näyttää hyvin vakiolta. Moni ei olisi kyllä tätä hiffannut. Pyörä ei ota missään tilanteessa kiinni ja todennäköisesti päästä ei ole tarvinnut muokata. Vanha satos oli ihan samanlainen modaus. Oltiin niin tyytyväisiä, että tehtiin ehdottomasti niin kuin se oli automaatio, että tähän tehdään samanlainen. Fiksusti kyllä tehtiin. On siistin näköinen. Okay. Siis mä luulin, että on vakio. Joo, siis se näyttää vakiolta. Se olisi voinut tehdä siistiä, minkä olisi sijoitunut kaikki nuo pinnat ja putereet ja sun muut siitä, mutta tämä on nyt tälleen niin kuin itse tehdyn näköinen. Näillä tuli tämmöisiä. Syypää tähänkin muokkaukseen löytyy tuolta. Karko! Älkää syyttäkö. Ei syytä, kiitetään. Jarrut on sitten vakio S15. Ei vaan no, itse asiassa R32 GTR:n jarrut. Sama jarru löytyy myös R33 GTST:stä, eli tää on se niin sanottu pykälää isompi jarru siitä normi 280, mitä S14-S15 turboissa ja jossakin muissakin on, mutta ei kuitenkaan sitä vielä ihan niin iso kuin se Trembo-versio. Tää on se välimaasto. Siellä on onko toi öljylauhdetin? Moottorin jäähdytin, ei lauhdetin. Semmoinen. Joo, moottoriöljyn jäähty löysi paikkansa siitä. Se on koettu ajaa semmoiseen paikkaan, missä se on suurin piirtein turvassa. Tähän tulee puskurikehikkoa vielä eteenpäin, mutta ei haluttu kiinnittää sitä siihen puskurikehikkoon, jos joku vähän niittaa siihen, että se ei ole heti viemässä tuota mutkalle. Tuleeko tuohon pelti? Ei, siihen tulee itse asiassa kotelo ja flekti. Joo. Semmoinen ilmanohjaajan kotelo vielä. No se sitten suojaa sitä vaiheessa ja siihen flekti. Se suojaa vähän sitä, joo. Sitten voi tältä puolta sitten huudella isoja pois. Joo. Välijäähdytin siirrettiin tuonne välikköön ihan puhtaasti sen kannalta, että se on suojassa. Ja tässähän oli alun alku ja sitten syylärihan oli tässä välikössä. Normaalisti joo, moottorin jäähdytin on ollut tuossa kohtaa ja se kun on siirretty konttiin, se on tuon välijäähdystimelle hyvin tilaa sinne. Ja saa sitten painoa taas tuonne lähemmäksi etuakselia. Se on ihan totta, joo. Aika. Kun tämä on tehty niin silleen kilpakäyttöä ajatellen, niin tosi monta minuuttia kautta tuntia kautta päivää on ihan istuttu ja mietitty niitä asioita, että niin kuin, miten tästä saadaan tehtyä toimiva kokonaisuus, että se on helposti huolettavissa, kaikki on niin kuin järkevillä paikoilla, mutta kuitenkin sitä ajatellen, että jos tästä tulee kesken kisatilanteen joku töytäsy, niin kilpailu ei katkea siihen, vaan että jos vaikka keulaa sakalla tohjelma, niin välijäähdytty, mikä on kuitenkin suht kriittinen osa moottorin toiminnalle, niin se säilyy ehjänä. Että siihen saattaa tulla aika iso niitti, että tuonne asti menee jotain rikki. Sitten oikeastaan siellä on vielä turvakaaret on sitten, mitkä tähän on myös rakennettu. Jos pinoista ottaa noin muovit pois, niin näkyisi paremmin sitten kaikki systeemit. Ei tarvii nyt ottaa sitä, voidaan ottaa niistä vielä sitten myöhemmin kuvaa. Eli autossa on turvakaaret ja näistä sitten tulee kehityksestä ja suunnittelusta ja toteutuksesta ja toteutuksesta enää tule mitään videomateriaalia ainakaan mun kuvaamana. Jos löytyy jotain videomateriaalia, sitä voidaan käyttää, mutta niin kun katsotaan mitä materiaalia me saadaan siihen. Aikaisemmin tehdään siitä ihan ohjaistava jakso sitten tuleville sukupolville, että miten rakentaa turvakaaret drifting-autoon. Mutta siitä sitten
tuonempana lisää. Niin. Joo, tuo akkuteline oli vähän semmoinen, että mihin se oikein rykätään ja miten se tehdään, kun sen täytyy luonnollisesti olla tukeva ja säännöt itse asiassa määrittää sen, että millä pulteella se täytyy olla kiinni tai minkä kokoisella. Toki nyt tuossa on nuo pannat, niin se on jopa tuplattu niistä pulteista, mitä meidän säännöt minimissään vaatii, mikä ei ole koskaan huono idea. Paljon maalaitoa kaikkea, että tuskaat, että mihinhän se nyt oikeasti hyvin menisi, niin yksi, kaksi sitten tiimimme ja sen Joel, joka ei nyt tänään vielä ole paikalla, tulee myöhemmin ehkä, niin rupesi sitä tuohon hahmottelemaan ja keikkasi, että tehdään noista vanhasta tukiraalista. Toi itse asiassa se, mikä siellä poikittain menee takana, se on tuommoisen Vapari Jitsetan ohjausteostimen tukiraudan. Siinä on niin kuin uusio käyttöön. Se on painettu vaan poikki ja putkee vähän väliin ja sopivan mittainen. Se on itse asiassa alkuperäisten takapenkin turvavöiden kiintyspisteessä kiinni. Laskettiin, että jos ne kestää ihmisen kolaritilanteessa, niin ehkä ne kestää tuon 20 kilon akunkin sitä tien vaiheessa. Niin. Kyllä. Se on varmasti tukevasti paikallaan siellä kyllä. Juu, ja suhteellisen tukevasti on kiinni, että ei heilu. Ei heiluja. Olet tyytyväinen työsi tulokseen. Niin no tossa kohtaa voisi sanoa, että juu. Aivan. Miten millin luotua koko systeemi niin on kestävä? Ikkunat, tuleeko, tuleeko lasia ollenkaan? Siis kaikki takakompleksia ja eteen tulee ihan lasi. Joo. Ja oviin tulee nyt alkuun toistaiseksi ihan vakio ovet laseineen ja sähkönostiminen. Oliko tässä, mä en nyt muista, onko S15, onko siinä kehys siinä? Ei ole. Eli se on, siihen täytyy tehdä sitten. Niin jos tekee pleksistä, niin täytyy tehdä se tukikehys siihen, joo. Niin. Joo. Mutta alkuun pannaan orkkislaseilla varmaan nyt vielä ihan aikataulun puitteissa, mutta mulla on tuossa lasikuituovekin odottamassa kyllä, että kyllä sekin tulee sitten myöhemmin pleksi-ikkunoineen. Mutta tuulilasin mä haluan pitää lasina ihan just sen takia, että kun sen armuuntui se pleksi niin herkästi. Kyllä. Ja se on vaan sitten semmoinen aika iso miinuspuoli, että näiden vehkeiden S15 tuulilasia ei käytännössä meinaa saada mistään, siis Euroopasta. Se on aika semmoista unobtainiumia, mutta mä keksin siihen keinon, millä saadaan ihan toisella tuollaisista itse pikkusen muokkaamalla tai vähän enemmänkin muokkaamalla lasi paikalleen. Se on nyt vielä, se on sovitettu paikalleen ja se sopii. Nyt kohta puoliin liimata se ja katsoa, kuinka hyvä siitä tuli. No niin, oliko jossain muualla korimuutoksia muuta kuin täällä on ainakin tätä on levitetty. Takapäässä lähdettiin itse asiassa tehtiin ennen kuin tehtiin oikeastaan mitään muuta, niin tehtiin vaan noin soidot tuohon, mikä on nyt totta kai ruman näköinen ennen kuin siinä on lasikuitukyljet, mutta toi on ihan sitä varten, että jos kautta kun jossain kohtaa renkaasta lentää vähän pintaa irti, niin se ei vielä sitä lasikuitukylkeä heti mennessä. Kyllä. Toi vähän suojaa sitä. Muuta isoa muutosta tähän takapäähän ei ole tehty, mutta kun on sitten leikattu täältä alhaalta tuota soeroa pois, että sitten kun se on jäähtynyt takana, niin se pääsee ilma poistumaan ja poistumaan sitten pikkusen paremmin. Muutenhan tuon pelli osoittaa suht, totta kai kontin pohja kaikki nämä on leikelty pois. Takaluokku tulee lasikuitukylkeä, jos se suht kevyt. Etupäässä toki sitten on leikelty aisa poikki tuosta alkuperäiset, tai siis noin alkosuoja-aisat, alkuperäiset runkoaisat tulee niin, just niin pitkälle kuin ne on alun perin tulleekin. Siinä tehtiin sitten vaan paikat puskuriraudan kiinnitykselle. Et siinä on irrotettava puskuriraata, se on helposti irrotettava. Samoin koko tämä keulakehikkohan on puutettava. Et se voidaan tarvittaessa ottaa koko systeemi irti ja se keula jää aivan tyhjäksi sen jälkeen. Siinä on nyt ensimmäistä kertaa kun itse tehty putkikeulaa, niin siitä tuli nyt tämän näköinen. Se on toki maalaamatta vielä, se ehkä saattaa sitä kaunistella vielä jossain vaiheessa pikkusen, mutta siinäkin funktionaalisuus on ollut oleellisinta. Ja kaikki nämä lampun kiinnitykset, näitä toisessa kiinnitykset, tuohon tulee lokasuojakiinnitys, kaikki haluttiin tehdä niin minimaalisena, ettei ole minkään hirveän pitkien tankojen päässä. Että ainoa, että kun lamppu jäi vähän heilumaan, niin tämmöiset pikkutankovirtaiset otettiin tänne tekemään, että lamppu on tullut, että se ei heilu mihinkään sitä enää. Joo. No. Niin, se on toinen semmoinen, millä saa raakkua. Onko se tuossa tätä? Jotta tuohon käy. Mihin sä Jukka joutuis ilman Heidi? Keep your head on tight, I know brain in mind me, baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down. Drop down, smoking high, am I am not round. I'm not round, no denying what I got now. I got now, keep an eye.